missä kaikkein suurimmat mediat, muun muassa kaikkein luetuin verkko menee Yahoo News, ja useat sanomalehdet, jotka on samalla maailman laajalevikkisimpiä sanomalehtiä, niin ovat tätä kohua kommentoineet. Tuolla käy X-keskustelut äärimmäisen kuumana tällä hetkellä. En normaalisti tee ihan tällaisia videoita. Olisihan se mukava, jos voisi someen postata vaan semmoisia mukavia saunavideoita, mutta nyt koen, että tässä on jonkinnäköinen raja ylitetty ja että itsellänikin on tähän kommentoitavaa ulkosuomalaisena Japanissa. Ja samaa mieltä tuossa videossa olevan Lassen pointin kanssa, että Suomessa ei ehkä välttämättä ihan vielä oikein ymmärretä, että kuinka vakavasta ilmiöstä tässä oikeasti on kyse. Nauhoitan tätä videota tässä keskiviikko yöllä Japanissa, ja tässä on pelkästään tämän päivän satoa Yomiuri Shimbun eli suurimman sanomalehden ja myös maailman laajalevikkisimmän sanomalehden juttu aiheesta. Asahi Shimbunilta toiselta suurelta sanomalehdeltä tai tämmönen juttu, missä ihan lopussa mainitaan sitten, että tämmönen Suomi-Japani-yhteistyönä tehty TV-sarja, missä Suomen puolelta näyttelee Jasper Pääkkönen toista pääosaa, niin olisi julkaisu tällä hetkellä jäissä tämän kohun takia. Nikkei Shimbunin puolella korostettiin sitä, että kuinka tämä Finnairin japaninkielinen X-tili on täyttynyt tämmöisistä kommenteista, että älkää matkatko tähän maahan, älkää lentäkö Finnairilla. Mutta näillä nyt lähinnä halusin osoittaa sen, että tästä kohusta käydään täällä keskustelua ihan hirveästi päivittäisellä tasolla. Koko ajan tulee uusia juttuja ja ihmisiä tuntuu kiinnostavaa, että miten tämä homma etenee ja varsinkin just se, että miten Suomi tähän reagoi. Ja uskon, että tämä reagointitapa tulee olemaan se, mikä sitten tosi olennaisesti myös määrittää tätä meidän maakuvaa lähivuosina täällä Aasian suunnalla. Ja en halua nyt tuoda keskustelua ihan hirveästi tässä itseeni, mutta tällä Japanissa asuvana onhan tämä tosi hävettävää ja myös yhdistettynä tämmöiseen viimeaikaiseen ulkomaalaisiin kohdistuvaan tiukentuneeseen ilmapiiriin, niin ei ole kyllä miellyttävä yhdistelmä. Ja vaikka annoin tässä useita esimerkkejä, niin voin olla ihan vuoren varma, että tähän videoon tulee kommentteja, että höpö, kaikki tulee unohtamaan tämän alta aikayksikön, ja että eikös olisi tärkeämpiä asioita, mistä keskustella, mutta toivon, että tämä video saavuttaa ne, jotka oikeasti ymmärtää sen, että kuinka perustavanlaatuisesta Suomi-brändin hajottamisesta tässä voi olla kyse. Ei mulla muuta.